Sehän on rakkaat katselijat tiistai ja kuuntelijat, se on myöskin teille tiistai. Tervetuloa Raksapodin seuraan. Tänään keskustellaan pientaloremonteista. Raksapodi. Tänään meillä tosiaan on aiheena pientalojen energiaremontti, ja tuossa alkuspiikissä se energia pois. Pientaloremontit totesin vaan, mutta tämmöisiä sitä sattuu paremmissakin piireissä. Voin, että pientaloja jo pelkästään remontoja. Niin. Mutta täällä mun kanssa vieraana, ystävänä, kaverina on sohvan toisessa päässä Jarkko Nyman, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Ja meillä on ehkä kokemusta tällä pöydällä rakentamisesta ja energiaremontoista enemmänkin edustaa sitten tämä minun juontajakollegani Mikko Merellä. Tervetuloa lähetykseen. Kiitos. Ja on meillä myöskin sitten vieras. Meillä on energiaremontti-asiantuntija Mikko Heikkura. Tervetuloa. Sä oot siis Saint-Gobainilla, oliko se tuotepäällikkönä rakennuseristeissä? Kyllä. Isoveri tuotepäällikkö Suomessa ja Baltiassa. No niin. Ja sulla on joku näppituntuma tähän energiaremontteihin. Kyllä joo. Tämmöistä myös saman nimistä energiaremppa-koulutusta tarjotaan myös meidän yrityksen puolelta, mutta tosiaan eristeiden kanssa kun ollaan tekemisissä, niin juuri tätä me haetaan. Joo. Ennen kuin me päästään varsinaisesti, että mistä nyt on kysymys, niin miten sä oot päätynyt tuotepäälliköksi ja energiaremppapuolelle hommiin? Ja mikä on suhde rakennusalaan? No, tämä on ihan oikeastaan niin kuin suvun rasite, että ihan isä oli rakennusalalla ja hänen isänsä rakennusalalla ja sitä kautta ensimmäinen kesätyöpaikka rakennusalalle ja oikeastaan niin kuin, vähän niin kuin sille tielle jäänyt. Oikeastaan urakoitsijapuolella aikaisemmin ollut, mutta nyt sitten pari vuotta sitten siirryin tälle niin kuin rakennustuotepuolelle ja niin kuin vaikutan alaan sitten tätä kautta. Ai jaa, urakoitsijapuolelle, siis oot sä ihan niin ollut kädet savessa? Olen ollut, mutta en ole kyllä yrittäjänä, siis olen ollut Joo. niin kuin, ihan niin kuin töissä. Työmaalta ihan halarihommista lähtee liikkeelle aikana. Joo. Halusit siistejä sisähommia, niin kuin sanotaan. Näinpä se. No, mutta Suomessahan riittää, jos aletaan niin pientaloista puhumaan ja pienrakennuksista, niin niitähän riittää Suomessa kyllä. Onkohan nyt niitä jonkun tilaston mukaan 1 100 000 jotakin, vai ellei tämmöinen käsitys mulla on siitä. Kyllä 1 000 000 paremmalle puolelle ainakin menee. Niin, ja en sitten tiedä, että minä aikakautena on just pientaloja rakennettu eniten, ehkä just silloin kultakautena 70-80-luvulla, vai onko sotien jälkeen sitten ollut? Joo, tässä se tahtihan niitä on tehty ja varmaan sitten tämä kaupungillistuminen ilmiö on sitten niin kuin enemmän niin kuin lähivuosikymmenten aihe. Mutta että energiaremontoitavaa liittyy. Mitä tarkoitetaan energiaremontilla, jos puhutaan niin kuin pientaloista? Että... No siinähän nyt oikeastaan lähdetään niin kuin, talohan tai talon energialuokkahan on niin kuin kokonaisuus. Et siinä on tavallaan se, että energia tulee taloon sisään ja sitten sitä eri teitä pitkin se sitten poistuu sieltä. Niin oikeastaan me energiaremontilla halutaan ottaa kiinni siihen, miten sitä energiaa poistuu sieltä talosta oikeastaan. Eli vanhemmissa taloissa siihen eristykseen on, sanotaan, ei osattu kiinnittää niin paljon huomiota, ja niin nykyään sitten on niin kuin ymmärretty sen merkitys, niin yritetään sitä kautta vaikuttaa siihen, että energia menee taloon, mutta me yritetään pitää se siellä sisällä. Eli parantaa sitä, jos kansankielellä puhutaan energialuokista, eikö ne jaeta siis energiaa? Onko niillä tässä remontissa, että pyritään parantamaan energialuokkaa? Eikö ne energialuokat ole, onko ne pientaloissa pakollisia määrittää? Jos sä vaikka myyt asuntoon, niin sun pitää jollakin A-sta G-asteikolla määritellä energialuokkaa. Joo, kyllä. Se hyvä, Mikko. Heräsit. Joo. Mutta että hyvä on ehkä se A ja B ja paskin on sitten G ehkä. Joo, se menee pitkälle ne luokat. Tosin tämä on nyt hankala aihe niin kuin tavallaan just nyt ottaa esille, koska se uusi rakennuslaki on tulossa voimaan tässä lähiaikoina ja se sitten on määrä uudistaa tätä luokitusjärjestelmää, mutta tosiaan A-luokkaa se, mistä oikeastaan niin jos uudisrakennusta nykyään tehdään, niin sitähän se on se tavoite ja nyt on sitten tulossa sitten joku A+ luokkaa vieläkin vähän parempi, mutta se on tosiaan sitten vielä, miksi sitä sitten tulevaisuudessa kutsutaan. Mutta käsikädessä tämän luokituksen parantamisessa kulkee myöskin se kustannussäästö, että jos on sulla nyt G-luokan
talo, niin sitten jos sä pääset siihen vaikka B, niin euroja jää taskuun sitä myöten myöskin enemmän. Kyllä joo, siis että, että jos lähdetään miettimään, että mitä hyötyä pientaloenergian remontista, niin on tosiaan se, minkä verran se kuluttaa energiaa, eli tosiaan ostotarpeen vähentäminen. Ja ihan niin kuin se suurimmalle osalle meille se tarkoittaa sitä, koska harvalla meillä tosiaan on niin kuin mitään tuulivoimalaa takapihalla tai ihan sen verran aurinkopaneeleita se, että se kattaisi sitä koko energiantarvetta, niin sitä täytyy ostaa. Ja se sitten niin kuin nykyäänkin ollaan huomattu, niin se voi ajoittain maksaa yllättävän paljonkin, niin se on ihan puhtaasti kustannuksen hyöty. Ja yksi tässä se on energialuokka. Sehän myös siihen vaikuttaa moni muu asia kuin vaan se talon vaipan kunto, lämmitysmuoto. Et moni sitten, kello on vaikka öljylämmitys, niin hups keikkaa, kun ne vaihtaa öljylämmityksen ihan mihin tahansa muuhun muotoon, niin paranee. Mutta se, että yleensä kun energiaremonteista puhutaan, niin tietenkin se on yksi osa-alue se, millä sitä lämmitetään, mutta sillä loppujen lopuksi on pienempi merkitys, vaan se tärkeää on saada se vaippa kuntoon, että se öljylämmityskin joissain tilanteessa, totta kai se ei kuulosta niin hyvältä tai suora sähkö, mutta se, että yhtäkkiä jos puhutaan, että saa vaikka puolet vähemmän öljyä menee vuodessa, niin sitten sitä kautta kustantaa nopeasti takaisin ja sitten saadaan mitoitettua se rakenne paremmin sitten tulevaisuudessa, kun saadaan se vaippa paremmaksi, niin ei tarvitse niin paljon lämpöenergiaa, niin ei välttämättä se lämmitysmuoto sitten, joka tulevaisuudessa valitaan, niin ei myöskään tarvitse olla niin järeä ratkaisu. Kyllä. Mites jos joku nyt suunnittelee sitten tai miettii ylipäätään kotonansa, kun täällä näitä pientaloasujia sitten on Suomessa aika paljon, niin mitä sinä ennen energiaremonttia sitten pitäisi tehdä, tai sitten ylipäätään arvioida, että miten sitä pystyy arvioimaan, että onko mun talossa tarvetta energiaremontille. Toki muustakin kuin sähkölaskusta tai sitten siitä, että ei ole rahaa mihinkään muuhun kuin laskuihin. Joo, no siis oikeastaan jos niin mietitään noita, mitä ympäristöministeriö on antanut, noita tietynlaisia niin kuin laatuvaatimuksia, U-arvovaatimuksia niin kuin sen ajankauden rakentamiselle, niin niitähän on nyt sitten jo niin kuin ihan sieltä 40-luvulta tähän päivään asti annettu jonkin sortin ohjeistuksia, ja aina on siinä aikakautena tehty sen niin kuin osaamisen mukaan niin kuin parhaanlaisia rakentamisia, ja oikeastaan se U-arvo on ottanut semmoisen pienen pyrähdyksen tuossa 2000-luvulla, eli se on niin kuin kiristynyt jo 3 kertaa, eli oikeastaan sitten, että jos sulla on niin kuin 2000-luku vanhempi talo, niin sitten alkaa jo vähän rupea miettimään, ja varsinkin jos sulla on sitten 85 vanhempi talo, niin sitten on jo isompi hyppäyskin sinne, niin oikeastaan sitä vanhemmat talot, niin sitten voi rupea miettimään, että on niin kuin uudempiakin ratkaisuja olemassa. Ja nopeasti vielä, mikä on tämä U-arvo? No U-arvohan on siis se niin kuin mitä yksikkö, minkä verran energiaa menee niin kuin tietyn rakenteen läpi ulos. Niin, eli toinen arvo on lambda-arvo, eli se on se, niin kuin se rakennusmateriaalin kyky eristää sitä lämpöä, ja sitten kun se lyödään rakenteeseen, niin se oikeastaan se rakenteen tai se materiaalin lambda-arvo ja sitten sen paksuus tuo sitten sille rakenteelle sen U-arvon. Tätä ei se asukas osaa kyllä laskea itse sitten. Että... Ei tosiaan. Että rakennuskohteet on tosi yksilökohtaisia, mikä on niin kuin aina rakennusalan haaste, että ei ole semmoista yhtä niin kuin se, mikä toimii joka paikassa. Että se on, kannattaa ehkä ottaa yhteyttä johonkin suunnittelijaan, niin siinä kautta saadaan varmasti hyvä ja toimiva ratkaisu. Joo, ja tästä mun mielestä päästään siihen, että energiaremontti aina on niin kuin varsinkin näissä vanhemmissa taloissa pystytään myöhemmin käydä sitten vähän paneutua, että minkälaisia mahdollisia säästöjä ja kuinka monen hyppäys se on sitten, mutta että kun lähdetään sitä suunnittelemaan tai tekemään, niin loppujen lopuksi energiaremontin perusteet tässäkin tullaan käymään läpi, on aika yksinkertainen, mutta jos se ei ole alalla tai se ei ole tuttuu, niin myöskin se vaikuttaa se talon tulevaisuuden arvoakin enemmän, jos sä pyydät ulkopuoliset tekemään suunnitelmat, että siinä myöskin saa sen itse remontin ajalta, sitten sulla on oikeanlaiset eristeet oikeassa paikassa, ja siitä sitten saa tarpeeksi niin kuin eristettä. Tietenkin tässä mulla on itsellä vähän niin kuin se mentaliteetti, että
kun remontoidaan varsinkin energiaremonttiin, niin monesti puhutaan sitten, että mikä se minimi on, tai tolleen, ja sitten kerta, jos ruvetaan sitä vaippaa parantamaan, niin parannetaan sitten kunnolla, että se kuitenkin se työn osuus on niin iso verrattuna sitten siihen materiaalihintaan, niin se, että laittaako sinne 5 senttiä vai 10 senttiä, niin se työ on ihan tismalleen sama hintasta, mutta hupskeikkaa se taas saa paljon paremmat lämpöarvot ja tolleen remontista tuli 10, 15, 20 pinnaa maksua enemmän. On. Joo, rakennusalalla on vähän tuommoinen niin kuin ikävä tapa, että aina vastataan se minimiarvo ja se sitten sillä mennään, että tosiaan kun energiaremontti lähtee, niin ehkä suositeltavaa sitten ottaa pikkasen enemmän, niin sitten saa niitä hyötyjäkin paljon enemmän irti. Ja sitten tosiaan, jos niin kuin energiaremontin muitakin hyötyjä miettii, niin ettei se ole pelkästään kustannuspuoli, vaan tosiaan sitten se asun mukavuus siellä sisällä. Saadaan ne rakenteet niin kuin lämpimämmäksi, niin sitten nämä ehkä pinnat ei hohda sitä kylmyyttä eikä tule sitä vedon tunnetta tuonne lattialle, että tarvii olla koko ajan villasukkaa jalassa, että ei ole niin kuin kylmä. Niin ensinnäkin sitten asumukavuus paranee, mutta myös sitten nimenomaan se kiinteistöarvo siinä myyntitilanteessa sitten, että kun sä välittäjä kysyy, että no, paljon sulla menee niin kuin vuodessa sähköä tähän, ja sitten jos sä joudut sanomaan jonkun 4 numeroisen, että jos menee ihan hirveästi, niin se on jo sitten aika punainen vaate siinä myyntitilanteessa. Eli tosiaan kiinteistöarvokin. Niin, ja tässä on se, että jos ostatte pientaloa, niin pyytäkää aina nähdä se koko vuoden niin kuin sähkölaskut. Se on niin kuin hyvä verrata sitten niitä asuntoja keskenään, että se toinen talo, joka maksaakin se 30 tonnia, 40-50 tonnia enemmän, niin taas jos se vuodessa kuluttaa 1000 euroa vähemmän niin kuin lämmityksiä tarvitsee käyttää rahaa, niin äkkiä se voi laskea se asuinaikana, että mitkä sitten sen, niin kuin, kuinka paljon pystyy lainaa maksaa vaikka enemmän. Että en ole itse omakotitalon asuja, niin jos vaikka joku 154 omakotitalo on, niin minkälaisessa kilowattituntimäärässä puhutaan vuositasolla, onko se jossain 10 ja 20 000 välillä vai siis? Joo, sitä luokkaa. Siis huonossa se menee pitkälti yli 20. No sitten joo, tosiaan huonossa menee pitkälle. Että Mutta oikein kitupiikki energiapihitalo, niin voi mennä alle 10 tonnia sitten. No mä voin antaa esimerkki omasta talosta, että 2017 vuonna rakennettu. Sen aikaisilla rakennusnormeilla puhallusvillaa pykälän verran enemmän sinne, mutta ikkunat on nykypäivän standardi edelleen silti. Ja noin muut osuudet, niin mulla menee siinä, ennen kuin mä otin saunaa käyttöön, niin mulla meni 6500 vuodessa. Nyt kun saunaa käytössä ja niin päin pois, niin se on joku 8 tonnia vuositasolla. Mutta sitten taas suhteessa autotalli, mikä sitten siinä pihalla on 44 autotalli, niin se haukkaa, siellä on vaan peruslämpö 10 astetta, 15 senttiä seinissä ja 20 senttiä katossa, niin se haukkaa vuodessa 3,5–4 tuhatta. Ja siellä ei ole sähkölaitteet, siellä ei ole telkkareita, siellä ei ole tiskikoneita, pesukoneita sun muita kuivausrumpuja. Niin siinä on hyvä esimerkki siitä, että kuinka autotalli on semmoinen kunnon energiasyöppö siinä, mutta talo on oikein niin kuin energiaystävällinen, mutta se, että tänä päivänäkin uudessa talossa voi olla yli 10 000 samankokoisessa. Että on. Se hyvä on ottaa huomioon, jos suunnittelee omakotitalon asumista ylipäätään. Että eihän tuu, jos niin kuin sanoit, hyvä nähdä se sähkölasku ennen kuin lyö euroja tiskiin talosta, niin semmoinen merkittävä kuluerä kuitenkin vuositasolla. On. Kyllä mä sanon, että niinku se olisi sulla hulluutta, vähän sama kuin pankilta pyytäisi lainapaperia ja allekirjoittaisi ilman, että yhtään katsoo, mikä se korko on. Se on ihan sama asia siinä sitten energiakulutuksessa, kun se voi olla vanhempi, jokuhan voi olla tehnyt sen energiaremontin ja päästä sinne vaikka 8 tonnin paikkeilla, ja sitten taas olen mäkin törmännyt omakotitaloihin, jotka on yli 30 000 vuodessa kuluttaa sähköä. Ei sekään ole niin kuin mahdottomuus. Ja sitten sä rupeat miettimään, että paljon se on vuositasolla, niin siinä puhutaan niin kuin monista tuhansista euroista. Joo. Minkälaisia ratkaisuja Suomessa on käytetty taloissa eristeinä, jos vaikka lähdetään sieltä kivikaudelta liikkeelle? Joo, no oikeastaan voisin tuosta vaikka näyttää kuvankin siitä, että tästä kannattaa, mutta jos kuuntelette tätä, niin sitten jaksosta voi saada enemmän irti. Tässä ehkä välillä näytetään vähän tämmöisiä havainnekuvia myöskin, niin YouTuben puolelta
löytyy sitten ne. Koitetaan tässä selittää niitä kuitenkin vähän. Joo, eli tässä on oikeastaan nyt kuvattu tuossa, että mitä erilaisia lämmöneristämismateriaaleja Suomessa on käytetty oikeastaan 1900-luvusta alusta lähtien, ja silloinhan tosiaan ei ollut hirsiä, sitten hyvissä vähäisessä määrin ollut myös sahanpuru eristemateriaalina, mutta oikeastaan tuossa sotien jälkeen 40-luvun puolessa välissä niin sahanpuru oli se yleisin eristemateriaali ja sitten myös hirsi ja tiili. Ja oikeastaan sitten 50-luvulta eteenpäin mineraalivilla tuli markkinoille, niin se sitten valtasi nopeasti sitä alaa siltä sahanpurulta, koska se on yllättäen paljon parempaa eristemateriaalia, niin se sitten yleistyi paljon ja sitten nyt oikeastaan viimeisimpänä vuosikymmeninä on tullut mukaan myös nuo muovipohjaiset eristeet, epsit, pirrit ja purrit. Onko toi sahanpuruhan, saako sahanpurusta hyvää eristettä? Tai jos ei ole painunut, tietysti se ongelma on noissa purupinnotteissa, että ne painuu, niin onko ne hyviä? No ei se oikein ihan ehkä nyt nykypäivään verrattuna kovin hyvä eristemateriaali on oikeastaan, että toinen havainnollistava kuva on tässä on tämä tämmöinen, missä me otettu tämmöinen meidän tuulensuoja eristelevy, millä lambda-arvo on niin kuin 31 milliwattia, niin eli 50 milliä semmoista levyä vastaa sahanpurueristettä niin kuin 3-kertainen määrä, 150 milliä. Ja sitten jos verrataan sitä myös niin kuin massiivipuhe esimerkiksi hirteen, niin tosiaan se on sitten jo 200 milliä, eli 4-kertainen määrä joudutaan hirttä laittaa, että saadaan saman verran eristysominaisuutta aikaiseksi. Niin kyllä ei se oikein enää ole, että jos tosiaan lähdetään energiaremonttiin, niin jos kuvitellaan vaikka, että on niin kuin tarve uudistaa julkisivu, niin sitten, että jos se julkisivu avataan, niin samalla olisi niin kuin tavoittaa niin kuin hyvää tehdä sitä energiaremonttia, niin jos se eristelymateriaalisia seinän sisällä on puru, niin vahva suositus siihen, että se vaihdetaan johonkin nykyaikaisempaan vaihtoehtoon. Mitäs sitten, tästäkin on eri tulkintoja paljon, että jos yläpohjassa on purua, niin mikä sun mielipide on siitä? Jos ollaan sahapurua siellä, niin mitä sille kuuluu tehdä? No jos se on niin kuin, tälleen hyvin teoreettisesti, eli jos se on niin kuin hyvässä kunnossa, että se on, niin kuin, se on ollut varmaan siellä pitkään oletettavasti, niin sinne on varmaan sitten jo kaiken, ja siellä on riski on, että siellä on erilaisia eliöitä päässyt jo ajan kanssa sinne käymään ja tehnyt ehkä jotain pesiä ja niin edespäin, niin varma veto olisi ehkä ottaa niin kuin tarkistaa, että siellä ei niitä ole. Ja jos sen pystyy tekemään, niin sittenhän sen, niin kuin, sen kunnon pääsee tarkistamaan, että se on hyvässä kunnossa. Niin sitten sen voi ehkä niin kuin jättää sinne. Ja sitten jos miettii esimerkiksi laittaa niin kuin tämmöiseen diffusiovapoa eristeisiä päälle, niin se on ihan täysin mahdollista, että se toimii kyllä, että sen pystyy lisää eristämään. Mutta tiedän kyllä, että ihmiset varmaan päälle myös niin kuin otetaan se pois sieltä ja sitten laitetaan samalla sä varmistat sen, että sä pääset varmistaa sun höyrynsulun, onko se ehjä. Ja sitten tosiaan sä saat poissuljet sen, ettei siellä ole mitään ylimääräisiä jotain vaikka hiirenpesää sitten homehtumassa. Ja sitten tosiaan saat niinku vähän ehkä tehokkaamman sitten lämmöeristä ja sitten se sahanpuru tilalle. Joo, tämä jakaa jonkin verran mielipiteet just siis noiden puhallusvilla ja muiden toimittajien kanssa ja sitten eri asiantuntijoita. Siellä löytyy kyllä niin kuin molempaa kastia. Ja sit, yhteistä niissä on kaikilla se, että kaikki sanoo, että jos se on niin kuin, että tarkastaa missä kunnossa se on, että jos se on niin kuin hyvässä, niin sitten se voi niin kuin jättää. Mutta se mitä mäkin olen noita yläpohjia kolunut, missä on sahanpurua, niin ei ne ole. 40-50 vuotta siellä sahanpuru ja kuinka paljon siellä löytyy hiiriä ja rottia ja kaikkea muuta mukavaa, niin pelkästään jo sen takia tulee se niin kuin vastaan. Mutta sitten myöskin se, että sinne saadaan enemmän sitä puhallusvillaa ja sitten mun mielestä tässä taulukossa oli hyvin, että tässä oli nyt tätä tuulensuojalevy, jossa on niin kuin lämpöarvo pykälän verran parempi kuin puhallusvillassa, mutta sitten se, että jos siellä on aikaisemmin nyt ollut 150, että laitettu 200 milliä purua ja nyt sitten heittäisi ne kaikki pois ja laittaisi sinne yhden Facade-levy, joka on 50 millinen, niin kyllä se kertoo jotain, että ei se niinku mikään hyvä lämmöeriste ole, että samalla se putsaa ja tarkastaa, että siellä on kaikki hyvässä kunnossa. Ja onhan se niinku, jos niinku miettii, että ei sitä niinku tuommoista isoa remonttia nyt kovin usein tee, että jos siellä lähtee, niin ehkä sitten mieluummin tekee sitten sille
kunnolla ja varmasti. Mutta siinähän häviää se rintamamiestalon ominaistuoksu, jos sieltä ne muhat pois. Tavallaan se henki häviää sitä talosta. Joo, mutta se on niinku tavallaan teoriassa ihan mahdollista, että jos siellä laitetaan esimerkiksi meidän toi Insulsafe-puhallusvilla päälle, mikä on niinku diffuusiavoin, niin se samalla kun se laitetaan siihen päälle, niin se tavallaan päästää sen alapuolella olevan niin kuin sahapurueristeen niin kuin lämpimämpään tilaan, se on siellä alempana, lähempänä sitä lämmintä pintaa, niin se itse asiassa, että vaikka se sahapuru on vähän semmoinen materiaali, että se imee kosteutta itteensä, niin se, koska se pääsee lämpimämpään tilaan, niin se sitä kautta niin kuin sitten rupeaa luovuttaa sitä kosteutta pois itsestään, ja itse asiassa toimii sen jälkeen itse paremmin. Eli se eriste, mikä siellä päällä laitetaan, on tärkeä, että se on sitten semmoinen, joka mahdollistaa se alapuolisen rakenteen hengittävyyden. Tässä jo sivu mainittiin jotakin tuotteita, niin millä tuotteella tämä voi tehdä? Fasadesta sanoit. Kerro kuuntelijoille, mikä on fasade. No se on meidän tuommoinen tuulensuoja-eristelevy, eli se on niin kuin jäykkä villalevy, jota käytetään niin kuin rakennuksen ulkoseinän ulkopuoliseen eristämiseen, ja siihen on liimattu mukaan semmoinen tuulensuojakangas, eli tosiaan se estää sen, ettei se tuuli pääse sinne mineraalivillan niin kuin sisäpuolelle, ja se estää sen, että vesi ja tuuli ei pääse sisään, mutta tosiaan päästää sen vesihöyry itsestään vielä läpi sen, että suojaa rakennetta niin kuin ulkopuolisilta kosteilolta, mutta mahdollistaa sen sisäpuolisen hengittävyyden. Pakko nostaa tuosta fasadelevystä se yksityiskohtaa, kun tänä päivänä rakennusolosuhteet vaihtelee hyvin paljon. Se, että mitä itselläkin, no se opin vasta silloin, kun asensin sitä, katsoin sieltä niin kuin papereista, sieltä ohjeista, että itse asiassa sehän normaali tuulensuojakipsi, niin siinähän on ohjeissa, että se on 3 kuukautta saisi olla siinä säänarmoilla niin sanotusti. Ei tietenkään suositella, mutta se, että voi olla tarvittaessa muutama kuukauden. Mutta sitten fasadessa siinäkin on, jos on teipatut saumat, niin se on 6 kuukautta ja saa olla siinä. Ja se pinta on hyvin semmoinen vahamainen, että siihen, meillä oli levypalasia siellä pihalla sitten ne jätteen, niin kyllä siinä näki sen, että se, kuinka se vesi jää, kun auton vaha tulee pinnalle silleen niin kuin tipoille, että valuu pois, että tuli itse nähtyä se puoli. Ja me tässä kyseisessä kohteessa myöskin siellä ei ollut aluskatetta. Sitten kun tehtiin katon lisäeristystä, niin käytettiin sitä vähän niin kuin osittain aluskatteen korvaavana rakenteena. Vähän tuommoisena niin kuin, ei suoraan semmoinen niin sanotusti ihan täysin suositusten mukainen, mutta kun siihen on jossain vaiheessa tulossa kuitenkin kattoremontti ja sitä kautta siihen tulee sitten uusi aluskate, niin siinä on toistaiseksi sitten ei vaan katsottu sitä niin kuin eristeratkaisun puolesta, vaan myöskin sen, että mikäli se katto päästäisi pari tippaa, niin se levy, mikä siellä on, niin se sitten kestää se. Kyllä. Ja oikeastaan nyt, kun tuota fasadetuulensuojaeriste tuli esiin, niin oikeastaan sitten voisi myös se niin kuin muitakin, miksi me niin kuin suositellaan sitä rungon ulkopuolista eristämistä, on oikeastaan se, että niillä me päästään sitten, tai siis tyypillisestihän meillä on niin kuin runkotolpat siellä, jonka väli on eristetty, niin sehän on hyvin. Se on nimenomaan sitten, meillä on se runkotolppa, joka on niin kuin oikeastaan ulkopinnasta on niin kuin kiinni siellä kylmässä ulkoilmassa, mikä Suomessa sitten parhaimmillaan on se joku -20. Ja sitten sisäpuolella se on sitten jo +20, niin tosiaan sitten siinä on se, siihen voi melkein piirtää semmoisen lineaarisen viivan siihen niin kuin -20 ja +20 välille. Ja se kaikki tapahtuu siinä runkotolpassa. Ja se oikeastaan niin kertoo, että koska se on niin kuin lineaarinen ja homogeeninen rakenne, niin se nollapiste on siellä rungon puolessa välissä. Eli puolet siitä meidän rungosta on niin kuin siinä tapauksessa jäässä. Niin tosiaan sen takia me suositellaan sitä ulkopuolista lämmöeristämistä, että me saadaan se itse runkokin sieltä lämpimämpään ja kuivempaan tilaan, että se ei oikeastaan pääse jäätyä. Niin se on niin kuin erittäin tärkeä ominaisuus tuolle ulkopuolisen lämmöeristämiselle. Ja toi aikaisemmassa slaidissa, missä sitten näytettiin että se 200 milliä puuta on sama asia kuin se 50 millinen fasadelevy, niin miettikää niin päin sitä rakennetta, että älkää miettikö sitä runkotolppia ollenkaan, vaan teillä on 600 villaa ja sen jälkeen teillä on 5 sentin rako, jos on vaan 50 milliä villaa. Ja sitten taas 600 paksua 200 villaa ja sitten taas tuommoinen ohut pikku soiro siellä välissä. Kun sehän on sama se puu kuin se 5 sentin villa, niin suhteessa se on se, meillä on eristeet tänä päivänä tosi hyvät, mutta se
puuta ei ole aikaisemmin laskettu kylmäsillaksi, mutta jos vertaa siihen eristeeseen, niin kyllä se aikamoinen kylmäsilta on. On joo, siis että hirrellä on esimerkiksi niin kuin tosi vahva kannattajakunta Suomessa edelleen, ja se on se joidenkin mielestä se ihan ainut oikein ultimaattinen rakennusmateriaali, mutta tosiaan sillä on monia hyviä ominaisuuksia, se totta kai antaa niin kuin samalla kantaa sen rungon ja antaa sille sen vahvuuden. Ja tietenkin se luo sen samalla, kun se eristää, mutta sitten se ei siinä eristämisessä ole niin hyvä kuin meidän itse eristeet, että hyvä rakennusmateriaali, mutta eristämisessä ei niin hyvä. Sitähän puhutaan, että hirsitalo hengittää niin ihanasti, niin mitä se hengitys tarkoittaa? No, ylipäätään jos materiaali hengittää, niin... Joo, toi on termi, mitä on niinku usein käytetään ehkä vähän väärin. Eli kyllähän se niinku hirsitalo, varsinkin tiedetään vanhemmat hirsitalot, kun se on kuivunut vuosikymmeniä, niin se on halkeillut, niin ja joissain hirsitaloissa jopa ihan näkeekin ulos, että siinähän on reikiä, eli kyllä hengittäminen on niin kuin teoriassa, jos katsotaan, niin se on vuotamista, että se rakennus vuotaa ulospäin. Totta kai, silloinhan siellä on raikas ilma sisällä, kun tosiaan se ilma liikkuu siinä ihan vapaasti eikä mikään estä sen, niin kyllähän siellä on mukava ja raikas ilma, mutta ei se energiatehokas ole valitettavasti sillä sitten kuitenkaan. Kuinka paksusti sitä voi eristää sitten, jos ajatellaan vaikka tuommoista pientaloa, joka haluaa ulkoapäin eristää sitä. Jossain vaiheessa varmaan tulee normit vastaan, että talo ei saa kasvaa ulospäin, mutta että mikä on semmoinen järkevä, ainakin se 5 senttiä ilmeisesti minimissä olisi kiva laittaa, mutta että onko siihen joku limitti olemassa, että sitten saa vielä koolaukset pysymään panelointia varten paikallaan? No se on oikeastaan se ensimmäinen tärkein syy, miksi se suunnittelija kannattaa ottaa mukaan siihen projektiin, on se, että tässä on kunnittain eroja, ja kunnilla on sitten niin kuin tiettyjä sääntöjä ja vaatimuksia, ja ne tietenkin eroaa kunnittain vähän toisistaan, joten niin suunnittelija tietää sitten nämä, niin otetaan sitten huomioon se, että mitä saa tehdä, ja tosiaan mitä sitten kannattaa tehdä. Mutta sitten just tosiaan, että kuinka paljon on, mikä määrä on niin kuin sopiva, niin esimerkiksi joku tuommoinen rintamamiestalo, niin missä on tuommoinen joku 100 millinen runkotolppa ja siellä on sitä sahanpurua, niin jos me just laitetaan esimerkiksi 5 senttinen fasadelevy siihen pintaan, niin me saadaan niin kuin puolitettua se U-arvo sille seinälle. Ja mikäli jos sitten mennään, mitä ehkä me Mikot tässä kannatetaan, että kerralla laitetaan vähän enemmän, niin 100 millinen meidän fasade tuulensuojalevy, niin sitten päästään jo sitten 3 siitä, mitä se aikaisemmin oli se energia U-arvo siinä seinällä. Eli tosiaan on iso hyöty. Mutta ei ole semmoisia niin ongelmia, ei tule, että... Riippuu, minne sä laitat sen eristeen. On joo, siis tosiaan ehkä tuommoinen niin 100 milli alkaa olla se semmoinen, ja saa siitäkin vielä paksummalti, mutta sitten tosiaan se hyöty alkaa, mitä enemmän sitä laittaa, se hyöty alkaa niin kuin pienenemään. Eli tosiaan just se, että se kannustetaan, että laittakaa siis se 5 senttinen, koska sillä saa jo melkein puolet siitä pois, että se on niin kuin tosi iso hyöty, mutta sitten taas, että ja vielä jos siitäkin laittaa just 100 miljoonaa, niin saa vieläkin ihan mukavasti hyötyä lisää, mutta sitten jos lähtee tälleen niin kuin ahneeksi, niin ei se sitten enää, se ei ole niin kuin, se hyöty tosiaan pienenee sitä mukaan, mitä enemmän sitä on. Niin, että vaikka sinne laittaisi 20 senttiä sitä lisäeristettä, niin se ei tule 3 kertaa paremmaksi, vaan niin kuin, ehkä niin kuin 2 kertaa paremmaksi. Se on vähän niin kuin, ei mene ihan linjassa, se on niin kuin veroprosentti, että se vähän tietyssä kohtaa nousee vähän eri tavalla. Onko siis sisäpuolelta eristäminenkin mahdollista? Tosiaan se varmaan on lähtökohtaisesti työlämpää, sitten sä joudut sisäpuolelle remontoa, tai hankalampi remontoida sisäpuolelta kämppä sitten kokonaan uusiksi ja tyhjentää, että se on silloin niin asuinmukavuudenkin kannalta ehkä niin mukavampi tapa eristää ulkopuolelta. Kyllä, siinä oikeastaan 2 oikeastaan semmoista. Ulkopuolelta kun eristetään, niin me saadaan hyvin niitä kylmäsiltoja katkottua. Me saadaan jo siellä kylmällä puolella ne kiinni, ettei se tosiaan se runko pääsee sinne lämpimään tilaan. Voi sitä sisäpuoleltakin voi lisää eristää, mutta sitten tavallaan se kastepiste, mikä siinä ensimmäisessä esimerkissä oli puolessa välissä runkoon, niin se siirtyy vielä sisemmässä sinne runkoon, että jos se vaan ainoastaan sisäpuolelta eristää. Sen takia me niin kuin suositellaan, että aina eristetään ainakin ulkopuolelta, mutta voi vähän sisäpuolellekin eristää. Mutta nyrkkisääntö on semmoinen 1:3 on niinku se ihan minimi, että jos on höyrysulu sisäpuolella 1
50 milliä, niin sitten täytyy olla vähintään 150 milliä ulkopuolella, niin se on semmoinen nyrkkisääntö siihen. Nykyään niin perustalopakettirakenne on joku 200 milliä runkoeristettä ja 50 milliä sitten sisäpuolen koolauksessa. Mutta tosiaan sitten se sisäpuolen eristämisen vähän niin kuin haittapuolella on se, että sitten tietenkin ne asuinneliöt pienenee, nyt jos sä lähdet sitä kasvattaa sitä seinää sisäänpäin, ja sitten on myös se, että niitä kylmäsiltoja ei saada katki. Et sisäpuolelle ei ole mahdollista rakentaa semmoista koolausten päälle tuommoista levyä, jonka päälle sitten laitetaan. No joo, ei jos, niin. Kyllä ei varmaan lähdetä kaatamaan kaikkia väliseiniä, että saadaan tehtyä semmoinen kokonainen vaippa sinne sisäpuolelle, joten aika hankalaa on. Mut lähinnä siis ainut, totta kai semmoinenkin tilanne voi olla, että sisäpuolella on niinku järkevää, että jos yksi mikä, se tietenkin päästään myöskin tuohon tiiveyspuoleen ja sitten vähän sivuten tässä, niin se, että noin vanhemmat sitten talot, ne ei ole hirveän tiiveitä. Aika perinteisesti käytettiin sitten villapakettien niitä muoveja siellä seinässä, se on ihan normaali tapa ollut, ja sitten kun ei ole johonkin kohtaan vaan ollut, niin siihen ei ole laitettu sitten yhtään mitään siihen niin kuin seinään muovia tai mitään, joka edes paperi, joka vähän estäisi sen ilman niin kuin vuotamisen suoraan pihalle, niin ehkä silleen, että jos se on huonossa kunnossa, eikä niin kuin tehdään jotain valessokkelikorjauksia, niin silloin se monesti sitten tulee, että sisäpuolella on, koska se mikä tässä nykypäivän rakenteessa, mitä monet talopakettivalmistajat ei valitettavasti ihan kaikki, mutta iso osa käyttää, just se sisäpuolelle tulee se 50 niin kuin koolaus, koska sillä saadaan kaikki sähköt vedettyä siellä höyrysulun sisäpuolelle, ei reitetä höyrysulkua niin kuin turhaan, että se on ehkä se, sillä on isompi hyöty sillä sähköjen vetämisellä kuin sillä eristeellä sillä puolella. Joo, kyllä toi oikeastaan just energiaremontin yksi toinen tärkeä pointti on se, että se vaipa ilmanpitävyys oikeastaan, mistä päästään tuohon hirsitalon hengittävyyteen, eli nykyään suositellaan sitä, että se rakennuksen ilmanvaihto tapahtuu hallitusti, eli tosiaan tehdään tämmöinen höyrynsulku, mikä perinteisesti on tuommoinen muovikalvo siinä rungon sisäpinnassa, ja sitten se niin kuin ilmanvaihto siellä sisäpuolella tehdään niin kuin koneellisesti hallitusti, joten ja nykyään sitten tietenkin vielä sellaisia erilaisia hygrokalvoja, mitkä sitten mahdollistaa myös hengittämisen toiseen suuntaan. Eli meilläkin on Suomessa joitain kuukausia, milloin itse asiassa talon ulkopuolella on lämpimämpää kuin talon sisäpuolella, niin se kosteus on itse asiassa silloin suurempi siellä talon ulkopuolella kuin talon sisäpuolella, niin silloin se päästään myös sen niin kuin hengittävyyden tapahtumaan toiseenkin suuntaan, eli sillä tavalla avautuu semmoisia läppiä, mutta ne on niitä semmoisia uudempia, moderneja, hengittäviä höyrysulkuja. Eli tämä on ikään kuin sitten, jos sulla on tiiliverhoiltu pientalo, missä se tavallaan tuo lisäeristäminen ulkopuolelta ei ole mahdollista, niin sitten se kannattaa ikään kuin tuo höyrysulku ja tätä kautta lähteä sitten rakentamaan sitä. Kyllä joo, jos niin kuin sisäpuolelta lähdetään uusimaan pintoja, niin ehdottomasti tuo höyrysulku on tärkeä saada kuntoon, että saadaan se ilman liikkuminen hallintaa siinä, ettei sitä meidän, jos me NS-sähköllä tai jollain muulla kallilla lämmitetään sitä meidän sisäilmaa, niin se ei sitten hallitsemattomasti pääse pois siitä talosta, vaan se pysyy siellä, mihin se kuuluu. Sitten toi justiinsa sisäpuolelta, kun se remontoidaan, niin joo, siinä menee sitä huoneneliöä myöskin verrattuna sitten, no tässä on tämä runkotolpan ongelma, että se, kun runkotolpan sitten se jää enemmän sinne kylmälle puolelle, että niitäkin valitettavasti on tullut vastaan, että haluttu tehdä vähän energiaremonttia, laitettu sisälle vaan vaikka 5 tai 10 senttiä lisää villaa, eikä välttämättä ulkopuolelle ole tehty mitään. Et se sitten riippuu, että mitä siellä on myöskin seinärakenteena, että jos sulla on vanha vaikka puru siellä, ja purukin on vielä vähän laskeutunut, ettei siellä juuri ole, ja sitten laitettu vaan sisäpuolelle sitten se 5 tai 10 senttiä lisävillaa, niin yleensä se on enemmän ongelmia siinä kuin hyötyjä. On se jo. Se tosiaan tuo sitä kastepistettä sinne lähemmäs sitä rungon sisäpintaa, niin se on tosiaan joo. Sitten se, tai sanotaan, että jos kastepiste pääsee syntymään, niin se täytyy olla semmoisessa kohtaa, missä se pääsee tuulettumaan. Ja sitten jos se on siellä rungon sisäpinnassa, niin silloin se ei sitä pääse tekemään. Ja näistä, kun sä sanoit näistä, mikä nyt tämä hieno nimi oli tälle
muoville, niin mä kutsun niitä älykalvoiksi, koska sekin, että ne on tosi hankala saada selitettyä jollekin asiakkaalle, varsinkin sitten kun asiakas katsoo koko ajan vähän niin kuin silleen, että mitä mä tässä uskon tai muuta vastaan. Se on semmoinen älysysteemi siinä, että se ilmankosteudesta muuttuu sitten, että voit käydä katsoa tuosta Googlesta, että mitä se on, että parempi, että katsot sieltä, kun et rupea itse selittää, kun se justi se ilmankosteus niin näin noin, niin äkkiä siinä ollaan sitten semmoisessa suossa, että Siinä on oikeastaan just hyvä pointti, että jos hydrokalvoja lähdetään käyttämään taloissa, niin täytyy muistaa, että märkätiloihin niitä ei saa käyttää, koska märkätiloissahan se sitten tosiaan se suihku tuo sen kosteuden sinne sisäpuolelle ja sitten se tapahtuukin väärään suuntaan. Et sinne täytyy sitten kuitenkin muistaa laittaa se normaali muovikalvo. Se on puhuttu nyt seinien eristämisestä. Miten nuo ala- ja yläpohjat? Ainakin siis katokautta haittuu kuitenkin tosi paljon energiaa hukkaa. Että minkälainen määrä eristettä on hyvä olla sitten katolla? No lämpöhän, siitähän täytyy muistaa aina, että se siirtyy aina lämpimästä kylmään suuntaan, ihan mitä tahansa me tehdään. Ja tosiaan, ja nousee myös ylöspäin, niin silloin tosiaan se katon eristäminen on se, mistä sitä eniten vapautuu ulos, jos ei sitä estetä. Niin tosiaan. Ja siinä on just tärkeä se höyrynsulku, että se tapahtuu hallitusti, mutta myös sitten se, että se, mikä määrä eristettä siellä olisi hyvä olla. Nykyään se on semmoinen 500 milliä, on se semmoinen nyrkkisääntö. On se sitten puukuitueristettä tai sellu- tai mineraalivillaa, niin yleensä se 500 milliä. Ja sitten taas just mitä rintamamiestaloissa oli silloin, niin se oli sitten 100 milliä sahapurueristettä, 200 milliä sahapurueristettä, niin se on tosi paljon vähemmän, mitä nykysuositukset on. Varmaan painaakin se sahanpuru pikkusen enemmän kuin vaikka puhallusvilla. On. Ja on oikeastaan puhallusvillassahan on tosi hyviä puolia se, että se on tosi kevyt, se on puristepakattua, sillä se menee 1:10 siitä vapaasta tilavuudesta, mitä se on. Niin tosiaan ei niitä montaa pakettia tarvitse kantaa, niin kun sulla pystyt lisäeristämään suoman yläpohjaa. Miten alapohja sitten, mitä sille on tehtävissä? No ensinnäkin, onko se maavarainen vai, no silloin on hyvin vähän tehtävissä, mikäli se on maavarainen, kun harvoin halutaan sitä lattian rakennetta avata, varsinkin jos se on betonilattia, mutta sitten jos se on tuulettuva rakenne, niin sitten tosiaan myös minkä verran tilaa oikeastaan mahdollista, että saadaan myös sinne se tuulensuojapinnoite ensimmäiseksi ja sitten mitä on mahdollista laittaa siihen. Ne on hankalampia, koska ei ole tilaa, mutta tosiaan myös sinnekin pystytään laittamaan ihan samalla lailla se tietyssä mielessä toimii samalla kuin ulkoseinä, että siihen ensin tuulensuojapinnoite ja sitten eristystä. Niin, ja yksi tietenkin tuli tästä mieleen se, että jos sulla on se kantava vaan laatta siellä, niin sekin vaikuttaa, että just sitä, että kuinka kuivana se pystyy pitämään. Että onko salaoja ei välttämättä ollenkaan talossa, että sitten jos sulla on kosteutta ihan hirveästi siinä seinän vieressä, niin se ei muutenkaan rakenteelle tee hirveän hyvää, mutta ei sille ihan samalla tavalla samoin hyötyä saa kuin sillä eristämisellä, mutta myös semmoinen noissa vanhemmissa taloissa ihan varteutettava juttu, että sitä kosteutta sitten saattaa muuten päästä sinne sisälle vähän väärällä tavalla, jos se kyllä. salajoittaa kunnossa. Kyllä. Se on, joskus aikanaan rakennettiin aina sinne vaaran päälle, se oli semmoinen kuiva ja aurinkoinen paikka, niin siellä ei salajilla ollut niin paljon tarvetta, koska aina kaato kaikki ulospäin talosta, mutta nykyään ei ole, ne kaikki on rakennettu jo täyteen, niin nykyään sitten on märemmissä paikoissa. Niin, ja sitten siltä samalta tontilta pitää saada se toinen tontti, niin se on sitten alapuolella, että kaikki vedet, mitä ei tulisi omaa taloon, ne tulee siihen naapurin taloon sitten. Sitten tässä tietenkin, kun käytiin vähän näitä läpi, niin sulla oli myös joku kalvokin tuolla siitä, että minkä verran ne parantunut nämä niin kuin arvot, mutta se esimerkissä sullakin oli se, että oliko se 76 vuonna rakennettu talo verrattuna niin kuin tätä päivää, että mutta tuossa on se niin kuin... Joo, just tämä ympäristöviraston suositukset noista eri rakenneosien niin kuin U-arvoista, eli miten ne on kehittynyt tuossa vuosikymmenten aikana, niin tosiaan tässä voi sitten niinku vertailla, eli US tarkoittaa ulkoseinää ja AP alapohjaa ja sitten on yläpohjaa ja ovet ja ikkunat. Eli jokaiselle on niinku erikseen eritelty oma
suositus siitä U-arvosta, mitä se tulisi täyttää. Ja tosiaan 2000-luvulla se on kiristynyt jo 3 kertaa, eli ollaan päästy jo, sitä edellinen oli 85, että ehkä voi sanoa, että oli jo vähän aikakin, että ei siinä mitään, mutta se on myös 2000-luvulla kiristynytkin ihan hyvin. Eli tosiaan jos verrataan tuohon 85 arvoon, niin arvo on jo puolittunut nykyarvoon verrattuna. Ja sitten taas, jos vertaa siitä 70-luvun arvoon, niin se on siitä niin kuin melkein 3 kertaa parantunut tuohon 80-lukuun. On näin. Et sitten oikeastaan just, että mitä vanhempi rakennus sulla on ja sitä hyödyllisempää tämmöinen energiaremontointi on oikeastaan, että me ollaan niin kuin tehty esimerkkilaskelmia siitä, että jos laitetaan esimerkiksi yläpohjaa lisäeristyttä niin kuin 200 milliä siihen sahapurun päälle, niin me voidaan saada niin kuin jo vuosittaisia säästöjä niin kuin ihan niin kuin satoja euroja. Niin kuin tämmöinen, jos kuvitellaan, että sulla on vaikka 104 asunto ja se sun ostosähkö maksaa niin kuin siirtojen kanssa noin 20 senttiä kilowattitunnilta, niin se on niin kuin ihan jo satoja euroja vuodessa se säästö. Et sitten jos se urakointi maksaa sitten lisää eristäminen, niin se maksaa niin kuin muutamia muutaman tonnin puolusvilla. Kyllä, niin se on maksettu sitten jo niin kuin ihan muutamissa vuosissa jo takaisin itsellä ja sen jälkeen kaikki on vaan kotiin päin. Sama oikeastaan ulkoseinäänkin, että se pienikin ulkoinen eristäminen siihen, niin me pystytään sitten, niin kuin, jos puolitetaan se, niin me saa ihan satasia ja vuodessa siitä. Ja sitten tietenkin nyt taas nykyhallitus, kaikki hallitukset on leikannut noita kotitalousvähennyksiä niin kuin remonteista, mutta se, että mikä sen hetkinen tilanne on, niin se myös sitä takaisinmaksu sille remontille nopeutuu aika paljon, kun työosuudesta kuitenkin saa ison osan, saa jonkinlaisen osan kuitenkin verotuksesta takaisin. Aikaisemminhan sitä jo tuettiin niin kuin ihan kokonaista niin kuin urakkaa, mutta nykyään siinä vaan niin kuin saa pystyä vähentämään sitä työn osuutta. Mitä ei, siis helppo energiaremonttihan on myöskin se, että mitä ei ehkä osaa kaikki ajatella, on myöskin ovet ja ikkunat. Että ne on tiiviit ja ehyet ja jo ne päivittämällä niin voi päästä ihan merkittäviin. On joo tosiaan, että jos puhutaan, että sulla on niin tuommoinen 80-luvun ikkuna, millä toi U-arvo on sitten jotain luokkaa 2 ja nykyiset oikeastaan sanotaan jo niitä kustannustehokkaammatkin mallit on lukua 1, eli niin kuin puolet siitä. Ja sitten jos halutaan nykypäivänä mennä johonkin 3-kerroslaseihin, niin sitten ollaan siellä 0,7, 0,6 arvoissa, niin siinä oikeastaan se niin kuin tiputus on niin iso, että oikeastaan semmoista energiaparannusta on jo niin kuin yläpohjassa ja seinissä aika vaikea jo saavuttaa. Eli tosiaan kyllä siihen nimenomaan, että jos ne on ikkunat ja ovet on vanhoja, niin kannattaa kiinnittää huomioon. 80-luvulla oltiin sillä lailla oikeassa, kun tehtiin niitä kauheita kerrostaloja, missä on tosi pienet reijät silloin. Oliko jo 70-luvulla silloin energiakriisin jälkeen, alettiin rakentaa mahdollisimman pieniä ikkunoita. Niin, ja sitten tänään trendi on aivan toisenlainen. Niin, mutta oli 70-luvun alussa, mulla oli 70-luvun rakennettu kerrostalosta 2 jo. Ja siinä oli niin kuin aivan järjettömän isot ikkunat. Ja sitten kun siihen tehtiin 2014, kun mä siinä asuin, tehtiin energiaremontti, niin siinä pienennettiin ikkunoita ja suosiolla, koska siis ne oli isommat, mitä osassa tämän päivän taloissa. Se vähän aikakausittain vaihdellut toi, niin kuin sä sanoit, energiakriisi on silloin tullut, niin sitten se taas pieneni ikkunat. Mutta sehän pelkästään se U-arvohan on myös se, että mitä se niin kuin päästää se rakenne sitä lämpöä siitä läpi, mutta se, että mitä vanhemmissa ikkunoissa myöskin on ongelma, että valitettavasti ihmiset ei edes katso niitä tiivisteitä niissä ikkunoissa. Että tommonen, jos se on eteläpäin ikkuna, niin se saattaa tämän päivän ne tiivisteet kuitenkin olla se 5-10 vuoteen, niin saattaa olla aika kovaa korppua, niin se jo vuotaa niin kuin sitä kautta, sieltä tulee ihan puhaltaa ilmaa niin kuin läpi, niin myös se puoli tulee siellä, että ne ei välttämättä ole enää niin tiiviitä. Sitten oikein vanhemmissa taloissa, sä oot tehnyt noihin 100-vuotiaisiin taloihin paljonkin remontteja. Niin sieltä löytyy vielä semmoisia kangasta, semmoisia niin narueristeitä. Mitkä sikäli nehän on kyllä pitänyt paljon paremman muotonsa kuin esimerkiksi noin vanhat kumiletkut siellä. Että
Se on ihan hauskaa. Toisaalta taas ihan karmitiiveys on myöskin semmoinen, helppo tsekata itsekin, että jos sieltä päivä paistaa läpi, niin Kyllä. Sinne voi tunkea sinitarraa. Mutta siis mäkin olen kokeillut silleen, että kun tuolla ihan vessapaperi tai talouspaperi palanen, sitä vetää siinä ikkunan reunassa, niin se reagoi vähän helpommin, kun käsi on varmaan niin kuin huonoin mennä kokeilemaan, että tuntuuko tässä viimaa tai kylmää, kun se on valmiiksi ikkuna muutenkin hohkaa kylmää. Sitten on nyt erilaisia laittaa kynttilän siihen tai sitten joku savulähde, että mihin se savu lähtee siitä sitten kulkemaan, muuttuuko se jotenkin. Tämmöisiä erilaisia käytännön kosteja. Mutta tuosta päästäänkin sitten siihen, että näissä, kun puhuttiin jo, että seinissä ja katoissa tänä päivänä on jo aika niinku radikaalit noin niinku paksuudet, ja jos siihen nyt taas tulisi vaikka 5 sentin lisäys, niin jos se seinää tai kattoa nyt määrättäisiin, että pitää laittaa 5 senttiä lisää, niin käytännössä se U-arvo ei edes siitä niinku rakenteessa ei taida muuttuu, kun puhutaan 2 desimaalista. Et sitten taas pitäisi kasvattaa huomattavasti enemmän, mutta sitten just että kun ikkunoissa on se 1, niin ikkunoitakin löytyy, niin kuin säkin sanoit, että 0,7 löytyy jo paljon ikkunoita ja ovia, niin sillä puolella me ollaan menty rakenteissa tosi paljon eteenpäin, mutta määräykset ei. Kyllä. Jos oikeastaan niin kuin, mietitään jo ehkä, että mitä rakentaminen voisi tulevaisuudessa olla. Eli tosiaan puhutaan siitä, että taloja pitäisi olla niin kuin matala-energiataloja tai sitten niin kuin energianeutraaleja taloja, että ne ei niin kuin ne pitäisi tuottaa yhtä paljon kuin ne kuluttaa. No, tässä oikeastaan me kannustetaan oikeastaan niin kuin siihen keskusteluun kyllä, mutta se on valitettavasti hieman vääristynyt siihen, että jokainen yrittää vähän nostaa omaa häntäänsä siellä ja itse asiassa kaikki rakennusmateriaalitoimittajat kuuluu jonkin alaiseen liittoon, jotka yrittää sen liiton kautta vaikuttaa siihen uuteen rakennusmääräykseen, jotta olisi tavallaan niin kuin edullinen heille itsellensä. Niin me kyllä oikeastaan kannustetaan siihen, että otetaan ehdottomasti näitä tietotaitoja käyttöön, mitä meillä nykyään on, mutta tehdään se sitten niin mieluummin fiksusti, että ehkä ei pureuduta siihen seinään, mikä on jo tavallaan aika hyvällä tasolla. Sitä voi pystyä esimerkiksi ulkopuolisella eristämisellä, mitä Suomessa ei paljon vielä käytetä, niin esimerkiksi sillä me päästään jo paljon paremmalle tasolle siihen seinäosalta, mutta sitten niihin ikkunoihin ja muihin, sanotaan heikompiin kohtiin, voitaisiin ehkä pureutua sitten enemmän. Toinen on sitten, kuinka älyllisiä ilmanvaihtojärjestelmiä meillä esimerkiksi on, ettei puhalleta sitä plus 20 asteista ilmaa pihalle, vaan että siellä on vähintään se energian talteenottojärjestelmä mukana, niin tämmöisiä, että siellä niin kuin lähdetään sieltä liikkeelle, missä se on niin kuin, missä on eniten tehtävissä. Niin on kuitenkin valmiit ratkaisut siihen olemassa, että ainoa mikä tietenkin niissä on, niin ne vielä jonkin verran on kalliimmat, mutta tässä on se, että säätelyssä tai tämmöisessä määräyksessä, kun asetetaan, niin vaikka moni voi sanoa negatiivisia asioita paljonkin niistä, niin yksi positiivinen asia isosti on se, että jos nyt leikitään, että kun 1 on tällä hetkellä ikkunoissa se ja ovissa arvo, niin jos vaikka määrättäisiin, että se pitää olla 0,8, ja nyt ne vaikka 0,8 U-arvolliset ikkunat ja ovet maksaisi vaikka 50% enemmän, niin ei ne enää maksaisi 50% enemmän, jos porukka kaikki ostaisi niitä, ettei saisi niinku muuta asentaa, niin se myös vaikuttaa siihen hintoihin. Niin, siis tulee se uusi normi kyllä joo. Sitten se. Miten tuossa kanssa puhuttiin tästä säästöistä, niin sulla oli siellä kans joku kalvoesimerkki siitä, että minkä verran se vuositasolla sitten on, että se oli yli 1 000 euroa myöskin pääsee, että totta kai se aina jokaisen talon kohdalla pitää vähän niin kuin laskea myöskin auki, että mikä tilanne siellä on tällä hetkellä ja minkälaisia lähtee tavoittelemaan. Että ei vaan suoraan, että kaikki vaan 10 senttiä lisää, niin kaikki menee hyväksi. Että. Joo. No oikeastaan tässä on tämmöinen niin kuin otettu ääriesimerkit niin kuin käsittely, jotta niin kuin se voidaan niin kuin saadaan se niin kuin oikeasti se, mikä on niin kuin mahdollista saada sitä irti. Eli otetaan esimerkkikohteeksi tämmöinen 104 asunto sijaintina Helsinki, ja sitten oletetaan, että laskettu sähköhinta siirron
mukaan lukien kokonaiskustannuksiltaan se 0,2 euroa kilowattitunnilta. niin, mikäli me niin kuin päivitetään toi tuommoinen 70-luvun rakenne nykypäivän rakennusstandardeita vastaavaksi, niin jo pelkästään yläpohjan eristyks tuo niin kuin 1200 euroa säästöä vuosittain. Ja sitten, seinän eristäminen tuo ja yläpohjan eristäminen tuo sitten, jos 70-luvun ratkaisu päivitetään tämän päivän ratkaisuun, niin sitten 700 euroa vuosittaisia säästöjä. Eli nämä on niin kuin tosi isoja summia jo pelkästään niin kuin ihan vuositasolla ja sitten antaa niin kuin tosi hyvää takaisinmaksuaikaa sille sun niin kuin energiaremontille. Eli siinä saa taloudellista säästöä ja saa asumismukavuutta lisää. Ja sitten jos osaa vielä itse tehdäkin, niin säästää vielä enemmän siinä. Plus, että sen jälkeen kun tekee tuommoisen remontin, niin kuinka paljon se nostaa sen talon niin kuin ihan konkreettista rahallista arvoa. Kyllä. Se on ihan merkittävä. Ja tämähän on niinku, tässäkin hyvä esimerkki 70-luvusta 2010-luvulle, niin saadaan sitten kuitenkin melkein 2000 euroa niin karkeasti siitä niin vuositasolla säästöä pelkästään tuosta, mutta sitten jos mietitään, että jos siihen vielä lisäksi laitetaan sitten jotain muuten niin kuin lämmitysjärjestelmää paneudutaan sen jälkeen, niin kuinka paljon siitä saa sitä niin kuin hyötyä. Mutta esimerkiksi mulla jos valmiiksi sähkökulutus on se niin kuin 8 tonnia vuodessa, niin siinä sitten vaikka siihen kuinka laittaisi lisää, niin mulla sanotaan, että niin paljon siihen ei voi laittaa lisää, että mulla edes 10 vaihtuisi se sähkökulutus. Koska se ei ole pelkästään talon itsessään niin kuin oleminen, vaan ilmanvaihto ja telkkarit, jääkaapit ja tommoset, mitä siellä on, niin vie jo jotain. Joo. Kyllä tuo kuvaaja oikeastaan kertoo sen, että se isoimmat pudotukset tosiaan tapahtuu jo tuolta heti ensimmäisessä URV kiristysvaiheessa ja sitten niin kuin, mutta on se myös hyödyllistä sitten senkin jälkeenkin, että näin. Mutta siis just, että nykypäivän noin EU-arvot alkaa olla jo niin hyvällä tasolla tosiaan, että sitten aletaan jo tosiaan miettiä sitä, että onko se niinku sen väärti, että uusitaanko esimerkiksi, jos sullakaan varmaan ulkoverho se ei ole ihan siinä kunnossa, että se olisi niinku pelkästään senkin puolesta tarkoitus vaihtaa, niin ei haluta repiä sitä ulkoverhosta pois sen takia, että saataisiin sinne joku 5 sentin lisäeriste paikalleen, niin se ei ehkä ole vielä ajankohtaista. Joo, ei ihan, että siinä on rappaus vedetty julkisivulle ja rappaus, että on se muutamassa kohdassa paneeliin, mutta kyllä se sitten taas, miten itse olen mäkin saanut sitä tiputettua, ei ehkä välttämättä sitä energiakulutusta sinänsä, mutta sitä kustannushintaa, kun mä oon vähän niin kuin opiskellut itse lisää siitä talosta niin kuin kulutuksesta ja sitten maalämpöä pääsee säätämään niin kuin pörssisähkölle ja omaa energiatottumuksia myöskin. Et sitä kautta se, että kyllä se iso, tai just se aurinkopaneeli tuommoisen sen takia ihan jo, että koko aihe kiinnostaa ja siitäkin mun mielestä hyvä, kun sanoit siitä, että kaikilla toimijoilla on myös se oma agenda siinä. Niin joku, ketä myy aurinkopaneeleita, niin kyllä nyt mä pystyn heidän kanssa niinku väittelemään niinku aika hyvinkin niinku semmoisia niinku pointteja takaisinpäin, että mikä se sitten todellisuus on ja myöskin silleen, että mikä vaikuttaa oikeasti mihinkin, kun on sitä kokemusta. Voiko valmiin julkisivun päälle tehdä lisää eristystä? Jos on tiiliverhoiltu talo tai tiilitalo tai... Ei. Yleensä jos siellä on tuommoinen tuulettu varkko, niin tuuletusväli niin kuin tiiliverhoksen takana tai paneeli takana on, niin ei. Et se täytyy saada sitä lämmintä kerrosta vasten se uusi eriste. Joo. Muuten se ei toimi. Mutta sitten esimerkiksi on niinku eristeen päälle rapattuja taloja, löytyy niinku kerrostalojakin paljon, niin semmoisessa se olisi esimerkiksi ihan teoriassa mahdollista, mutta niissäkin tapauksissa ne yleensä ottaa sen vanhan rappauksen pois sieltä välistä pois, niin siinä on vuosien varrella tullut vähän kaikenlaista eliöstöä, niin se on helpompi ottaa sieltä pois, se on ylimääräinen. Eli ei pääse helpolla. Ei valitettavasti, joo. Mutta tosiaan yläpohjan puolella, jos Suomessa kun ne on yleensä
tämmöisiä vapaasti tuulettuvia ristikkorakenteisia yläpohjia, niin niissähän se on yleensä vaan, että jos sinne on kulku niin, ja se on hyvässä kunnossa, siellä ei ole mitään ylimääräistä, ei eliöstöä eikä niitä omia suksia varastossa tai jotain, ja sitten mikäli on riittävästi tuuleohjaimia, niin mahdollista vaan lisäeristää siihen päälle vaan. Se on hyvin näppärää yhdessä päivässä tehty ja se auttaa niin kuin heti. Se on niin kuin oikeastaan semmoinen, mitä kannattaa ehdottomasti tutkia, jos on niin kuin mahdollisuus päästä omaan yläpohjaan. Joo, ja sitten siinäkin kysyminen ei hirveästi maksaa, että se monessa tapauksessa on helppo tehdä, ja porukat rakensi omakotitalon 90-luvun loppupuolella, niin siihen aikaan oli vielä, oliko se 25 vai 30 senttiä oli villaa. Ja sitten sen aikainen timpuri, ketä oli sitä rakentamassa, niin se oli sitten porukoille sanonut, että joo, että tästä teidän talopaketissa on vaan tämän verran, että kyllä täällä on tilaa niin paljon, että laitetaanko nyt suoraan tuplasti. Ja sitten kun mä muistan, kun porukat keskusteli, että oli itse vielä pikku kakara silloin, niin sanoin, että joo, että ei itse vaan yrittää saada lisää rahaa. Ja sitten kun se oli tosiaan sitten niin kuin sanonut, että tämän verran villat maksaa lisää, että voitte vaikka käydä itse hakemassa ne sieltä, ja että niin kuin sanonut esimerkiksi, että minkä verran säästää, niin kyllä sitten faija aina puhuu sitä, että joo, hyvä kun kuunneltiin sitä timpuria, mutta kyllä se sen verran jääräpää timpuri oli, että sai faijalle vakuutettua sen, että se oli kannattavaa. Ja sitten taas myöhemmin, kun ne myi sen talon, niin kyllä siellä perattiin ne sähkökulutukset aika tiukkaa läpi. Näinpä. Se auttaa, mitä aikaisemmin tuohon tekee, niin sitä enemmän se auttaa. Että oikein valinnan teki. Joo, ja tänä päivänä se niin kuin 60 senttiä siellä, niin se on ihan normaali, että itselläkin, kun mulla oli puhallusvilla tuli sinne, niin mä sitten oli kuvia piirretty 50, ja mä sitten katsoin, että täällä on kyllä tilaa, että mitä se maksaa tuosta, että laitetaan 10 senttiä tonne ekstraa, niin oliko se sitten joku parisataa euroa siihen lisää, niin 60 senttiä. Joo, kyllä se. Moni puhallusvilla-urakoitsija tekee se kartoituksen jopa ilmaiseksi. Siinä katsotaan se, että onko yläpohjalle niin kuin muuta rempan tarvetta, ja sitten myös se, että minkä verran sinne voidaan eristää. Ja sitten tosiaan, kyllä se tuommoisen omakotitalon yläpohjan lisäeristämisessä, niin kyllä se isoin tekijä on se, että sinne tuodaan ne kuorma-autopaikalle, vedetään ne letkut sinne ja mies pääsee sinne paikan päälle itse asennusvalmiuteen, niin sitten se on se, onko se sitten se 10 sentin ero siinä, niin se ei ole enää paljon mitään, että se itse puhallusoperaatiohan tapahtuu niin kuin omakotitalossa niin kuin yleensä tuntiin, ja alta tuntia se itse puhaltaminen. Sitten on taas, kelataan letkut pois ja niin edespäin, että se oikeastaan iso osa ajasta menee kaikkeen muuhun valmisteluun. Joo, alkaako meillä ole jakso kohta paketissa? Oliko vielä jotain, puhuttiinko me jo tulevaisuudesta, mihin ollaan menossa? No joo, oikeastaan vähän sivuttiinkin just tuossa, että siinä se uusi rakennuslaki on tulossa voimaan, ja sitten sitä kautta on niin kuin energialuokkiin tulossa kuulemma päivitystä. Mä haluaisin mieluummin puhua niistä sitten, kun ne on oikeasti voimassa. Ja sitten, että mitä ne U-arvot tulee olemaan, kiristetäänkö niitä, ja kiristetäänkö kaikkea vai vaan ehkä jos niitä, missä on eniten tehtävissä. Ja sitten tosiaan nyt on puhuttu paljon myös siitä, että mitä ilmasto tulee jo tulevaisuudessa olemaan, että on paljon enemmän ennustettu sitä, että tulee olemaan lämpimämpää, kosteempaa, vähän ääriolosuhteet vähän yleistyy, niin itse asiassa tuosta on Rakennusinsinööriliitto tehnyt tämmöisen julkaisun numero 107, niin taisi tulla 2022 vuoden lopussa, niin julkaistu, tosiaan se on suositus, ei mikään säännös, mutta siinä otetaan huomioon tähän, että mitä meidän tuulensuojaeriste pitäisi niin kuin tulevaisuudessa olla, jotta se toimii hyvin, eli oikeastaan me ollaan koko 2000-luku käytetty tuulensuojalevyä, mikä on niin kuin yleensä ollut kipsipohjainen, missä on ollut kartokipinta, mikä sitten, jos se saa riittävästi kosteutta, niin sitten se voi, niin kuin, siihen voi rupea tulemaan pilkkuja, mikä ei ole mikään hätätilanne vielä silloinkaan, mutta tosiaan sitten nyt uudessa suosituksessa on se, että ne tuulensuojamateriaalit pitäisi olla paremmassa hommeherkkyysluokassa. Se on ehkä hieman tekninen aihe, mutta nyt halutaan sitä, että tosiaan
varauduttaisiin siihen, että kun sieltä tulee kovemmassa tuulessa enemmän kosteutta niin kuin ympäri vuoden sinne tuulettuviin tiloihin, niin ne rakennusmateriaalit olisi myös sitten niin kuin kestäisi tämän kosteuskuormituksen. Eli materiaalit niillä on parempi homeherkkyysluokka, mutta myös itse asiassa toi Rillin uusi suositus, niin se myös kannustaa tähän ulkopuoliseen eristämiseen, eli saatetaan ne meidän runkorakenteet lämpimämpään ja kuivempaan tilaan, niin ne pysyy myös sitä kautta paremmassa kunnossa. Ja tämähän on vähän niin kuin itse ainakin näet sanomattakin selvää, että nyt se on vielä suositus, mutta ei mene montaa vuotta, niin toi on niin kuin sitten taas määräys. Joo, no, Rakennusinsinööriliitto on niin kuin tosi arvostettu tuommoinen järjestö, eli se oikeastaan niin kuin tekee tätä niin kuin Suomen rakentamisen tyylin uudistamista, ja tosiaan niin kuin yleensä se on, ensin se on suositus ja sitten se loppupeleissä tulee myös määräykseksi. Eli tosiaan nyt on jo osa taloteollisuusvalmistajista on ottanut jo tuon käyttöön, ja että ennakoi tätä, että se jossain vaiheessa tulee sitten myös voimaan. Mitä löytyykö Nymanilla vielä jotain kyssäreitä? Minä en osaa kysyä enää yhtään mistään. Meikäläisen vahvuusalueen ulkopuolella. Mutta tiedänpähän nyt tästäkin enemmän, ja toivottavasti tiedätte teki siellä kanavien toisella puolella. Niin olisiko tämä tässä? Joo, kyllä, että itse se kommentoi, että mun mielestä toi villa ja noin muuten niin kuin eristemäärät on hyvät, että tämä tuulensuojelevy juttu, ja sitten mäkin toivoisin, että ikkunat ja ovet pykälän verran paranisi, niin se laskisi se hinta. On. Oikeastaan just tuohon, mihin me kannustetaan just tuohon, että tähän asti se niin kuin rakennuseristämisen niin kuin taso on perustunut siihen, että aina vaan paksunnetaan runkoa, ainoastaan vähän niin kuin sen verukkeella, että saadaan sinne enemmän eristettä mahtumaan, niin se, että tehtäisiin sitä vielä lisää, että mentäisiin siitä 200 millisestä vielä vaikka 300 milliseen, niin me ei oikeastaan kannusteta enää siihen, koska se rungon paksuntaminen ei ole tarpeen, vaan me voidaan laittaa se eriste sinne tosiaan sen rungon ulkopuolelle ja saadaan katkaistua ne kylmäsillat ja niin edespäin, saadaan sitä lämmöeristeyttä sitä kautta. Joo, mutta sitten oikeastaan voisin vielä loppuun mainostaa sitä, että jos energiaremontointi kiinnostaa lisää, niin Scientific Combine järjestää tätä energiasyöpästä energiapihiksi koulutuksia tasaisin väliajoin meidän Scientific Combine Akatemian kautta, ja sitten myös tehdään Pihantalokeskusliitolle PRKKlle myös samanlaisia koulutuksia noin muutaman kerran vuodessa, niin voi osallistua niihin, niin saa asiasta lisätietoa. Tämä oli erittäin hyvä lisäys, koska jos siellä kotosalla heräsi kysymyksiä ja alkoi arveluttaa se oma mökkipahani, joka pikkusen tuoksahtaa ja varpaata paleilee tarpeettoman paljon, niin tästäpä sitten vinkit, että mistäpä sitä lisätietoa sitten löytyy. Kyllä. Me jätetään tähän ja palataan aiheeseen ensi viikolla. Kiitos Mikko, kiitos Mikko. Kiitos Nyman. Hyvä, moro. Kiitos kuuntelijat. Moro. Raksapodi.